Tervetuloa mielenosoitukseen. Nimeni on Jani Tuominen ja edustan Sananvapaus ja perusoikeudet Suomi ry:tä. Olemme täällä tukemassa Teuvoa, joka oli yksi harvoista rohkeista ravintola-alan yrittäjistä koronapandemian aikana. Hän oli keulakuvana vastustamassa mielipuolisia ja mielivaltaisia rajoitustoimia. Teuvo Kauppia syytetään 2 terveydensuojelurikkomuksesta. Asiantuntijat ympäri maailmaa kuitenkin myöntelevät perä toisensa jälkeen, että rajoitustoimet olivat ylilyönti tälle flunssan kaltaiselle taudille. Niille ei ollut tieteellisiä perusteita pandemian aikana, eikä niille ole perusteita vieläkään, päinvastoin. Koronapandemiaa tarkasteltaessa tieteellisesti globaalin tason takinkäännöstä voidaan antaa heti pari esimerkkiä. Rajoitustoimet eivät ole olleet WHO:n pandemian hoitosuosituksissa ennen vuotta 2020. Aiemmat suositukset perustuivat tieteeseen ja WHO suositteli tekemään täysin toisin vielä edellisvuoteen asti. Kun pandemia alkoi, WHO heitti omat suositukset romukoppaan ja suositteli kommunistisen Kiinan mallia tämän hoitoon. Toinen oli maskit, vaikka niistä tiedetään 40 vuoden ajalta, etteivät ne auta ehkäisemään hengitystieinfektioita, ja kukaan ei suositellut niitä pandemian alussa. Hetken päästä kaikki kuitenkin suosittelivat, ja mediassa näyttiin 2 vuotta vain yhtä mielipidettä asiasta. World Economic Forumin mukaan 2,6 miljardia ihmistä oli jonkinlaisten sulkujen tai lockdownien alla. Tämä oli heidän sanojensa mukaan maailman suurin psykologinen koe. Maailmanlaajuisesti maalattiin kuvaa hirvittävästä tappajasta ja PCR-testi oli pelon luonnin työkalu. Testin kehittäjäkin sanoi sen olevan surkea virusten massatestaukseen. Tästä huolimatta sitä käytettiin juuri siihen. Testiä ajetaan sykleissä ja huhtikuussa 2020 European Journal of Clinical Microbiology and Infectious Diseases julkaisi tutkimuksen, jossa havaittiin, että saadakseen 100% varmistettuja positiivisia tuloksia, PCR-testi pitää ajaa maksimissaan 17 syklillä. 28. syyskuuta 2020 Oxfordin yliopiston alla toimiva Clinical Infectious Disease esitteli tutkimuksessaan, mikäli PCR-testiä ajetaan yli 35 syklin, sen tarkkuus tippuu 3%. Joulukuussa sama taho esitti systemaattisen arvioinnin, eli metatutkimuksen, jossa elävää virusta ei havaittu enää 24 kierrosta suuremmilla luvuilla. Maailmanlaajuiset suositukset kuitenkin suosittelivat syklejä välillä 40 ja 45. Suomessa THL myönsi kysyttäessä ajavansa testiä sykleillä 40 ja 45, tai välillä 45. Tällainen ei voi olla enää typeryyttä, vaan tahallista toimintaa, ja kaikki tulokset, jotka perustuvat tällaisiin testeihin, ovat vääristyneitä. Myös myöhemmät rokotetutkimukset. Median hallinnalla luotiin maailmanlaajuinen pelko, ja sillä sumennettiin ihmisten kyky ajatella järkevästi. Virushan ei ollut vaarallinen kuin monisairaille, alle 70-vuotiaille, sekä vanhuksille, joiden ikä oli yli 70. Ja nämäkin luvut julkaistiin CDC:n toimesta vuonna 2020. Seuraava ongelma on mallinnukset. Kaikki käytetyt mallinnukset olivat virologisesti järjenvastaisia. Jos virus on herkkä tarttumaan, se on yleensä lievästi tappava ja toisinpäin. Hengitystieinfektiot eivät tapaa eksponentiaalisesti ihmisiä, kuten mallinnukset näyttivät. Ihmiset tulevat immuuniksi ja tilanne laatuu yleensä itsestään. Nyt tätä mahdollisuutta ei otettu edes huomioon ja asian esittäneitä tiedemiehiä väitettiin mummontappajiksi. Britanniassa saatiin oikeaa dataa oikeasta maailmasta Zoe-appin avulla. Data näytti selkeästi, että mallinnukset olivat väärin.
Esim. Professori Tim Spector ihmetteli vaihtoehtomedioissa, miksi aineistoa ei oteta huomioon ja aina vaan käytetään ylilyöviä mallinnuksia. Kun rajoitustoimia asetettiin, käyrät olivat jo laskevia. Sitten vain todettiin, että rajoitustoimet toimivat. Tähän perustui usko rajoitustoimiin ja tällä ajettiin narratiivia, jossa ne olivat välttämätön vaihtoehto. Kun vertaillaan Pohjois- ja Etelä-Dakotaa, toisessa osavaltiossa oli kaikki rajoitustoimet, toisessa ei ollut mitään. Kaikki käyrät olivat lähes identtiset. Tieteellisesti tällainen pitäisi olla kiistaton näyttö siitä, etteivät toimet vaikuta. Rajoitustoimet olivat myös silmiä pyöriteltävän absurdeja. Baarissa ei tartuttanut, kun ryyppäsi koko päivän ja lopetti kello 17. Turussa ei saanut ryypätä illalla, mutta Raumalla sai vetää pään täyteen vaikka kellon ympäri, jos baari oli auki. Ja samaan aikaan, kun Turussa oli kokoontumiskielto, jossa ihmismääräksi määrättiin 0 henkilöä, ja josta meidänkin tutut ovat saaneet syytteitä, niin Helsingissä sai pitää 6000 henkilön mielenosoituksen rajoituksia ja koronapassia vastaan. Kun pienet kaupat ja liikkeet kärsivät, isoissa sai käydä vaikka 20 hengen ryhmässä ostoksilla. Kauppojen pleksiseinät olivat varmasti myös hyvää bisnestä, ja niillä saatiin luotu pelkoa. Ensin ajateltiin hetki, että virus leviää pisaratartuntana. Kun tajuttiin, että virus leviää aerosoleina, turvavälit, maskit, pleksit ynnä muu oli käytännössä täyttä sekoilua. Mutta kukaan ei sitäkään selvittänyt kansalle pari vuoteen. Tai onko edelleenkään selvitetty? Kansan kiusaksi määrättiin kaikenlaista mielivaltaista sekoilua ympäri maailmaa, ja samaan aikaan eliitin edustajat rikkoivat kaikkea, mitä itse määräilivät. Näistä on ollut lukemattomia uutisia ympäri maailmaa. Jos he olisivat oikeasti pelänneet tautia, kai hekin olisivat tehneet kuten määräsivät. Mielenosoituksissa ei saanut vastustaa koronatoimia, koska siellä virus tarttui. Mutta esim. Black Lives Matter-miekkarit olivat täysin ok, ja USA-kuvernöörit osallistuivat näihin itse. Kun USAssa haettiin hyvesignaaleja BLM-miekkareista, samaan aikaan pandemiatoimet tuhosivat suurelta osin mustien pienet yritykset ympäri maata. Tästä raportoi Bloomberg jo huhtikuussa 2020. Rajoitustoimia tarkasteltaessa ne eivät korreloi kuolemien kanssa. Asiasta on tietääkseni yli 100 asiallista tutkimusta koronapandemian ajoilta. Tulos on aina sama, kunhan tutkimusta ei ole tehnyt WHO, Kiina tai Bill Gates. Ruotsikin oli Euroopan 3. parhaiten pärjänneiden joukossa, vaikka teki kaiken ilman näitä sekoiluja. Myös hyötysuhdelaskelmat puuttuvat lähes kaikista maista. Tällaiset tehdään aina, kun arvioidaan joidenkin menetelmien vaikutuksia, ja varsinkin yleensä silloin, kun toimilla rajoitetaan kansalaisten vapauksia. Nyt ne loistivat poissaolollaan kaikkialla. Näitä kuitenkin tehtiin muiden kuin hallitusten toimesta, ja eräskin laskelma näytti koronan olevan 7-125 kertaa kalliimpi elinvuosien lisäyksessä kuin joku tavallinen hoidettava tauti. Elinvuoden lisäys saa yleensä maksaa muutaman 10 000 euron verran, riippuen maasta. Miltä kuulostaa, kun kaikki muu unohdetaan, terveydenhuolto ei toimi, kun kaikki resurssit menevät koronahoitoon ja hinta jopa 3 miljoonaa euroa per henkilö per elinvuosi. Lait, jotka on säädetty pandemian ajalle tai sen perusteella, perustuvat valheisiin. Asiantuntijat ja päättäjät valehtelivat kansalle pandemian ajan. Heidän pitäisi olla tuolla saamassa maksimituomioita. Ei Teuon kuulu olla siellä. Jos joka maasta voisi kaivaa 50 vastuuhenkilöä ja heittää heidät esimerkkinä linnaan. Kerron lopuksi omasta terveystarkastuksesta, jossa kävin hiljakkoin. Lääkäri oli aika innoissaan, kun kuuli mitä puuhastelen, ja siinä keskustelun aikana kerroin
erästä kyltistä, jota käytämme. Asuntolaina hiljentää lääkärit. Tähän lääkäri tokaisi hetken mietittyään. Elämme maailmassa, jossa aika moni joutuu katselemaan asioita läpi sormien. Osa vähemmän ja osa vähän enemmän. Mielestäni asia oli täysin selvä. Hän ymmärtää asiat täydellisesti, mutta katselee ne sormien lävitse. Tämä pandemia näytti, mihin koneisto pystyy, jos kaikki katselevat asiat sormien läpi. Olemme käytännössä iatrarkiassa, jossa vallanpitäjät hallitsevat maailmaa asiantuntijoiden lausuntojen perusteella. Ongelma on se, että asiantuntijat saavat rahoituksen alalla toimivilta jäteiltä ja sanomaan täysin värittynyttä. Lausunnot, jotka kansalaisille näytetään, noudattavat poliittisesti haluttuja narratiiveja. Koronapandemia tarjoaa tästä loistavan esimerkin globaalilla tasolla. Eturistiriitojen maailmanmestari Anthony Fauci sanoi itsestään, minä olen tiede. Ja USA:n nykyhallinto kumarsi kaikkea hänen sanomaansa. Kriitikot vaiennettiin ja lähes kaikki kritiikki sensuroitiin. Tai se mustamaalattiin jollakin tavoin. Nyt katselenkin tuonne poliisien ja oikeuslaitoksen suuntaan. Huudan samalla akateemisen koulutuksen saaneille asiantuntijoille. Mikäli tässä kaikki katselevat näitä asioita sormien lävitse, me menetämme sananvapauden ja perusoikeudet lähivuosina. Kun seuraava pandemia kolkuttelee ovia, toivoisin, että suomalaisillakin olisi siinä vaiheessa selkäranka. Emme voi enää niellä tällaista toimintaa. Tilanne ratkeaisi, jos maasta löytyisi muutama tuhat rohkeaa akateemista, jotka uskaltaisivat vastustaa mielivaltaa, vaikka se tarkoittaisi omaisuuden menettämisen uhkaa. Sama pätee poliisiin ja oikeuslaitokseen, jota tullaan käyttämään vallan välineenä. Toivon, että Teuvo Kauppi voittaa oikeudessa. Mielipuolisia ja absurdeja rajoitustoimia vastustaneille pitäisi antaa palkintoja, ei tuomioita. Ja kiitos kaikille, jotka tulivat paikalle tukemaan Teuvoa. Kaikille rohkeille muistutukseksi, me emme ole yksin. Kiitos.